Moi, olen Karja Hintikka ja toimin Otaviassa ja Otavan opistolla apuopettajana erityisopintojaksolla, kuten ilmiökurssit ja kestävän tulevaisuuden eli ketukurssit. Näytän tässä muutaman tavan käyttää ChatGPT:tä opiskelun suunnittelun apuna. Jos et ole vielä käyttänyt aiemmin ChatGPT:tä, niin se on hyvin helppoa. Kirjaudut vain osoitteeseen chatgpt.com ja rekisteröidyt sinne esimerkiksi henkilökohtaisella Gmail-tunnuksellasi tai voit tehdä erillisen tunnuksen tekoälykäyttöä varten. Aloitamme opiskelun eri tehtävien tärkeysjärjestyksen suunnittelusta. Olen kirjoittanut valmiiksi muutaman tehtävän, jota pitäisi lähiviikkoina tai seuraavan kuukauden aikana tehdä, kuten kiireetön äidinkielen essee sekä valmistautuminen matikan kokeeseen, joka on tähdellinen, ja tämän ilmiökurssin oman luovan tuotoksen siirtäminen tai valmistelu eteenpäin sekä ilmiökurssin asiatekstin kirjoittamisen aloittelu. Ja olen laittanut ChatGPT:lle tekstinä nämä, mutta tästä puuttuu vielä syöte. Ja nyt ChatGPT vastaa englanniksi, eli aloitetaan. Kirjoitan ChatGPT:lle nyt, että niin laita nämä opintosuoritukset tärkeys ja kiireellisyysjärjestykseen. Ja nyt varsinaisesti kopioin nämä asiat tai ikään kuin työ- tai to-do-listan, jonka olen aiemmin kirjoittanut. Niitä voi kirjoitella ChatGPT:lle myös sitä mukaan, kun ne mieleen juolahtaa, mutta helpointa on tehdä lista ennakkoon, voi miettiä rauhassa ja sen jälkeen syöttää ne vain ChatGPT:lle. Laitan myös nämä opiskelutehtävät ja kaiken muun materiaalin aina, mitä syötän ChatGPT:lle lainausmerkkien väleihin, mutta se ei ole välttämätöntä. Lainausmerkkien avulla ChatGPT ymmärtää paremmin, että mikä on toiveesi ChatGPT:lle ja mikä on se aineisto, jota toivot ChatGPT:n käsittelevän. Ja nyt sitten ChatGPT:n mielestä kiireellisintä ja tärkeellisintä olisi tässä esimerkkitapauksessa aloittaa matematiikan kokeeseen valmistautuminen. Ja sen jälkeen seuraavaksi asiatekstin kirjoittaminen tällä ilmiöopintojaksolla, sen jälkeen oman luovan tuotoksen edistäminen viikoittain ja viimeisenä sitten äidinkielen essee. Ja tekoälyn ja kielimallin kanssa voi aina olla eri mieltä asioista, mutta tässä on yksi lähestymistapa. Ja nyt voin kysyä esimerkiksi seuraavaksi ChatGPT:ltä, että miten lähden tekemään ilmiökurssin omaa luovaa tuotosta. ChatGPT:n kanssa voi sparrailla melkeinpä mistä vaan opintoasioista, siltä yleensä tulee hyviä vinkkejä. Sellaisenaan erityisesti silloin, kun ei oikein tiedä mistä aloittaa, miten tarttua johonkin yksittäiseen asiaan, niin ChatGPT:n kanssa pääsee helposti alkuun. Tässä tapauksessa ChatGPT kertoo ilmiökurssin luovan tuotoksen aloittamisesta tällä tavalla, että ensin valitaan aihe ja kehitetään ymmärrystä siihen ilmiöön, joka on kyseisellä ilmiökurssilla. Tämän jälkeen lähdetään miettimään tavoitetta omalle luovalle tuotokselle. Sen jälkeen lähdetään miettimään ideointia, varsinaisesti miten se käytännössä toteutetaan. Sitten ChatGPT avustaa myös suunnittelussa ja aikataulutuksessa ja myös taustatutkimuksessa ja aineiston keruussa. Ja lopuksi tuotoksen toteuttamisessa ja viimeistelyssä ja palauttamisessa. Ja
jos olisin opiskelija, niin voisin lähteä ChatGPT:n kanssa nyt tästä aivan alusta pohtimaan yhdessä aiheen valintaa ja ilmiön ymmärtämistä. Ja otetaan tässä nyt esimerkki, että olen kiinnostunut japanilaisesta puutarhasta ja identiteettini pohtimisesta sitä kautta tai sen avulla. Ja tämä on nyt siis vain yksinkertainen esimerkki, miten ChatGPT:n kanssa ryhdytään ideoimaan. Ja nyt tämä on siis vaihe yksi. Aloitan aivan alusta. Jos alkupuolen vaiheet luovasta tuotoksesta on tullut tehtyä, niin voi aloittaa vaikka kohdasta 4. Ja nyt ChatGPT kiittelee, että aiheeni on upea ja syvällinen aihe ja pohdiskelee hieman, millaisia asioita yleisesti ottaen japanilainen puutarha tässä tapauksessa niin kuin identiteetin näkökulmasta voi muodostaa. Sen jälkeen ChatGPT lähtee tarkemmin pohdiskelemaan tai auttaa sinua itseäsi pohdiskelemaan tätä identiteetin ja luovan tuotoksen välistä suhtautumista. Ja voimme käydä näitä kaikkia osa-alueita halutessa läpi, sisäaiheen valinta, tavoitteen asettaminen, ideointi, suunnittelu ja aikataulus, tutkiminen ja aineiston kerääminen, tuotoksen toteuttaminen ja viimeistely ja palautus tai jotain yksittäisiä kohtia. Ihan sen mukaan, jos on yhtäkkiä tulee sellainen olo, että ei oikein keksi mitään, niin ChatGPT auttaa melkeinpä minkä vaan oppiaineen opiskelussa, jos tulee tilapäinen jumi, että on sitten kyseessä esseetehtävä tai sitten jonkinnäköinen koosteen laatiminen tai miten lähtee opiskelemaan jotain itselle täysin uutta aihetta ja niin edelleen. Ja nyt näytän esimerkin siitä, miten ChatGPT:tä voi hyödyntää oman opiskeluaikataulun suunnittelussa. Ja tämä nyt on kuvitteellinen esimerkki, mutta toivottavasti tästä syntyy joku ajatus siitä, miten voisit ottaa ChatGPT:n omaan käyttöönsi. Ja kirjoitan tässä nyt ChatGPT:lle, että olen aikuislukiolainen, voisin opiskella maanantaista perjantaihin. Sunnuntait haluan pitää vapaana, käyn töissä kello 8-12 arkisin, eli puolipäiväisesti, ja keskiviikko iltana tapaan kavereita. Ja kielimallit ovat siitä mielenkiintoisia verrattuna ihmisaivoihin, että mitä enemmän niille antaa informaatiota, niin sitä paremmin ne toimivat. Ihmisellä menee helposti aika pienestäkin informaatiosta aivot tukkoon, erityisesti jos informaatiota tulee samanaikaisesti eri lähteistä. Mutta ChatGPT:lle voi kirjoittaa hyvinkin tarkkaan, toki anonymisoidun, eli ei kerro omaa nimeään tai mitään muita yhteystietojaan, niin sitä viikon kulkua, että milloin se opiskelu sopii ja mihin aikaan se ei sovi. Ja lopuksi sanotaan ChatGPT:lle, että tee kalenteritaulukko, koska ilman tätä toivetta ChatGPT tekisi pitkän listan tekstiä jokaisesta arkipäivästä, mutta kun pyydämme kalenteritaulukon, niin ChatGPT tekee ainakin toivottavasti kalenterin näköisen kaavion, joka on helpompi hahmottaa kuin iso pötkö tekstiä. Ja nyt ChatGPT lähtee rakentelemaan. Aina kalenteri ei onnistu, mutta tässä tapauksessa näyttää oikein lupaavalta. Ja ChatGPT kertoo nyt perusteluitaan, että tässä mallissa on varattu 5 tuntia päivässä opiskeluille maanantaista torstaihin ja perjantaina hieman kevyempi aikataulu ja lauantaina voit keskittyä opiskeluun aamupäivisin.
jättäen iltapäivät ja illat vapaiksi. Ja kuten tästä nyt nähdään, niin sunnuntaita toivoin vapaapäiväksi. ChatGPT huomioi sen, että sunnuntaina ei ole opiskelua. Kerroin ChatGPT:lle, että olen puolipäiväisesti töissä 8-12. ChatGPT huomioi nämä rajoitukset ja lopputuloksena on sitten niin suunnitelma iltapäiväopiskeluiksi ja myös iltaopiskeluksi sellaisenaan. Ja tätä voidaan lähteä muokkaamaan aivan vapaasti, että kielimallit ovat siinäkin mielessä aika jänskiä avustajia opiskelussa ja myös työelämässä, että kun se antaa yhden vastauksen, niin ensimmäinen vastaus ei välttämättä ole aina paras, mutta se antaa hyvän pohjan omalle ideoinnille, ja nyt voimme lähteä muokkaamaan halutessamme tätä uudestaan tätä kalenteria, että kiitetään kielimallia, se ei ole välttämätöntä, mutta on aina hyvä olla kohtelias. Sitä ei koskaan tiedä, missä yhteydessä tapaa sitten edistyneemmän tekoälyn. Ja muutetaan kalenteria siten, että koko tiistai on käytettävissä opiskeluun, mutta keskiviikko ilta on kokonaan varattu muuhun. Kielimallille ei tarvitse kertoa, että onko keskiviikkoiltana menossa pelaamaan tennistä tai sitten tapaamaan kavereita tai onko mahdollisesti sauna-ilta. Riittää vaan, että kerrotaan, että keskiviikkoilta on kokonaan varattu. Ja nyt saamme uuden kalenteritaulukon, jossa tiistaille on laitettu opiskelu, kun taas työ on sitten muina arkipäivinä alkuperäisen suunnitelman mukaisesti. Ja näin voimme sitten ihan loppumattomiin kopioida ja muokata tätä suunnitelmaa siihen asti, kunnes olemme tyytyväisiä. Ja tästä tuotoksesta voi sitten ottaa ruutukaappauksen tai tämä voi sitten siirtää kalenteriin päivä kerrallaan, jos haluaa erikseen vielä omaan henkilökohtaiseen kalenteriinsa tehdä tämän suunnitelman. Ja kuten sanottu, sitä voi muokata vaikka monta kertaa päivässä, kunnes se on sitten omasta mielestään sopiva. Ja näin lopuksi ihan yleisesti ottaen, niin tosiaan näillä kielimalleilla ensimmäinen vastaus ei ole välttämättä aina paras, vaan tekoälyn kanssa juttelu muistuttaa hieman samanlaista juttelua, kun ideoidaan kavereiden kanssa, että se on semmoista vuoropuhelua ja ideoiden pallottelua, eri näkökulmien ja vaihtoehtojen esittelyä ja alkuperäisen idean muuntelua, kunnes tulee sitten lopullinen versio. Ja toisinaan ChatGPT:n kanssa jutustelu, siitä voi tulla aika pitkäkin chatti. Joskus voi käydä silleen, että se vastaa heti ensimmäisellä kerralla aivan nappiin, mutta useimmiten tämmöinen pallottelu tuottaa paremman tuloksen. Kiitoksia. Voidaan ottaa lisää.